Kai se on edelliset testitulokset osoittanut vähän suuntaa, missä mennä. Mä uskon, että heittolajiensa tuu olleen aika vahvalla sijoituksella ja liikkuvuus on varmaan missä on viimeisten joukossa. Tasaisuus siinä, missä pystyy suoritustaso pysyy korkealla koko ajan. Sillä pärjää pitkälle. Tällä on iso merkitys siinä, että näkee missä itse menee, erityisesti se, että näkee missä joukkoon menee ja mukava kilpailla keskenään. Vähän miestä vastaan tulee peliasetelmia samanlaisia. Vähän pakko kommentoida, että mukavaa vaihtelua tuohon reenaamisessa, kun saa ottaa miehestä mittaa kunnolla koko viikon ajan. Jani, Hyrry ja Iiro. Mä sanon Hyrry, Juuso ja Hanna.